Tower with 200011. When we get by you. Poroeloni kasvoi kerralla neljällä. Kehoitin teitä olemaan ennakkoluulottomia, avoimia uusille asioille. Lapin luonto teät kuitenkin lumosi. Se koitui teän kohtaluksi. Olkoot tulevat päivät teille onnellisempia. Kaksipäiväinen Kalliosaaren valtiat-kisa huipentui Orjaksen upeaan voittoon Jylhissä Oulangan kansallispuiston maisemissa Kuusamossa. Nuortti antoi rajun vastuksen, mutta ei voinut paremmalleen mitään. Suuren seikkailun aikana Orjas hitsautui tiiviisti yhteen, mutta nyt on saumat aukaistava ja jokaisen on aloitettava oma henkilökohtainen kisansa. Paikoillanne! Valmiit! Eilisen Kalliosaaren valtiatkisan toinen päivä aloitettiin uintimatkalla järvellä olevien lauttojen luo. Ensimmäisen päivän voittajajoukkueena nuortin lautta oli selvästi lähempänä rantaa kuin Orjaksen. Orjaksen uintimatka määräytyi seuraavan säännön mukaan. Mikäli joukkue häviäisi ensimmäisen päivän kisasuorituksensa toiselle joukkueelle alle 5 minuuttia, joukkue joutuisi uimaan 15 metriä pidemmän matkan lautalle. Jos tappiota tulisi 5–10 minuuttia, uintimatkan pituus kasvaisi 25 metriin. Jos joukkue tulisi maalialueelle yli 10 minuuttia myöhemmin, mitä ensimmäinen joukkue, uintimatkaksi tulisi 35 metriä. Orja siis ylitti reippaasti 10 minuutin marginaalin, joten uintimatkaksi lautalle tuli 35 metriä enemmän kuin nuortille.
nousevana auringon nuortti. Pirteitä väkeä savuisessa kodassa. Totta kai ne on vähän haikeet. Tässä vaiheessa, että mitä sanoitkin, että kuukausi ollaan oltu. Ja 4 päivää olisi ollut vielä mahdollista olla. Niin kyllä mä uskon, että kaikki meistä olisi halunnut se 4 päivää olla vielä. Että kisas kävi, miten siinä kävi ja kotimatka häämöttää. Ja siis onhan fiilikset nyt vähän sekavat, että toisaalta justi se tappio vielä painaa mielessä, mutta toisaalta sitten jo koti niin kuin odottaa siellä ja tietää, niin kuin pääsee tavallaan sinne, mistä on ollut kuukauden nyt ihan täysin pois. Musta tuntuu ainakin, että siitä on ikuisuus, kun me ollaan oltu tuolla rinteessä telttaleirissä, että aika on mennyt tosi nopeasti ja me ollaan täällä omassa pienessä kuplassa elelty ihan tätä elämää vaan. Ja ekoista kisoista ja ekoista seitäkeräistä tuntuu, että on hullun pitkä aika ja oikeastaan ei edes muista niitä tyyppejä, jotka ekoina lähti kotiin. Et jotenkin sitten loppuun päin jengi tiivistyi niin paljon, että kaikista tuli paljon läheisempiä keskenään. Ja kisat on ollut hienoja ja haikea mieli lähteä kotiin. Et tuntuu oudolta mennä takaisin omaan elämään, se mikä oli niinku itsestäänselvyys aikaisemmin ja nyt sitten mennä takaisin omaan elämään, mikä välttämättä ei olekaan ihan samanlainen kuin se oli lähtiessään. Että on semmoinen vähän, en mä tiedä, outoja tyhjä olo tällä hetkellä. Sitten jos palaa tähän hetkeen ja tähän paikkaan, niin silloin kun me ekaa kertaa tultiin tonne rinteeseen, niin siellä oli lunta vielä jäljellä. Ja niin kuin miettii, että me ollaan tässä oltu nyt se vajaa kuukausi liikenteessä ja tultiin tähän uudestaan, mentiin saunasta uimaan, vesi on lämmintä, rinne on ihan vihreä. Niin kuin, että sitä ei tajukaan, kuinka paljon tuossa aikaa lopulta mennyt, että se tuntui oikeastaan tuolla yllättäen lyhyeltä se aika sitten loppupelissä. Joukkueet oli mun mielestä jo yllättävät ja sen kautta varmaan myöskin niin kuin loppunelikko. Mä en olisi välttämättä ainakaan uskonut tässä itse istuvani tällä hetkellä. Ja siellä on sitten seuraavana Niina. Ole hyvä. Mun mielestä seitäkärä on ainakin ihan aivan valtava tunnelataus. Jos mä muistelen ensimmäisiä seitäkärejä, niin mä en olisi ikinä voinut kuvitella, että joku tunne voi olla niin voimakas, jos kuitenkin mietitään, että kyseessä oli tämmöinen niin kuin leikkimielinen seikkailu. Että se yllätti. Ja kyllä mä henkilökohtaisesti, niin joka kerta mä olin henkisesti valmistautunut lähtemään kotiin. Alussa se ei ollut niin paha. Siinä oli se jännitysmomentti, niin kuin, että onko se mahdollisesti itse, joka on lähdössä tai vastaavaa. Mut sitten pieman päälle siinä tuli jo se surullinen mieli sen puolesta, joka lähti. Eli alussa se ei tuntunut niin pahalta katsoa, kun joku lähti, mutta sitä, mitä pienemmälle oli ollut porukan kanssa yhdessä, niin sitä alkoi tuntua pahemmalta ja pahemmalta se muiden lähteminen siinä. Mika? Mentiin siihen penkille ja kuka tahansa voi tulla kapteeni ja kuka tahansa voi lähteä. Eli periaatteessa koskaan et tiennyt, tuleeko sitä kapteeni vai lähdetkö kotiin. Eli 2 äärilaitaa, niin ne pystyy olemaan niin kuin ihan samassa paikassa samaan aikaan. Mun mielestä se oli jännä fiilis, että mulla oli joka kerta helpottunut olo, kun se pussi ei räjähtänytkään, kun se kapteenin duuni ei välttämättä ole niin kuin pelkästään ruusunen ja mukava. Et onhan siinä tietysti, että jos sä oot kapteeni, niin sä et lähde kotiin. Että sitten kun kapteeni valitsi joukkoonsa, niin oli vielä helpottuneempi olo kuin siitä, että ei tullut valituksi kapteeniksi, mutta ei se välttämättä ole semmoinen niin kuin hip-hurraa juttu, että jes, että mä oon kapteeni, kun seuraavana joutuu lähettää yhden joukkueen toverin niin kuin kotiin. Niin. Oh, pyöri, selvä. Tervehdys, Mauno Ahonen, Mökkisaari. Ja Mökkisaari tietenkin se päivittäinen eläminen oli sen verran helpompaa, että siinä tuli ja pääsi nukkuun pehmeille patjoille ja oli tyynyt ja kaikki. Ja tuolla kun kodas oli, niin sain jostain vaatteista yritys vähentää itselle tyynyä siinä. Niin. Siellä ainakin oppii arvostaa tällaisia niin kuin pieniäkin asioita, sit mitä ehkä välttämättä se olisi koko ajan ollut Mökkisaaressa, niin ei olisi tullut niin kuin huomioitua ollenkaan. Pörjäisiä. Jaha. Tuntuu, että Mökkisaaressa tuli jollain tapaa flegmaattiseksi, että pyykinpesu Mökkisaaressa oli hirvittävä projekti ja tämmöinen niin kuin tehtävä, minkä joutui tekemään, ja Telttasaaressa niin se oli lähinnä niin kuin jännittävä ajanviet. Että siinä niin kuin tällaiset ihan niin sanotusti arkiaskareet saa ihan erilaisen muodon niissä molemmissa saarissa. No, täällä on varmasti päässyt kokeilemaan omia henkisiä ja fyysisiä rajojaan. Että täällä on niin kuin kasvanut kuukauden eristyksissä ja varmaan niin kuin kerinyt miettiä paljon asioita. Ja on tää varmasti kasvattava kokemus olla täällä ja sellainen kokemus, minkä voi kokea vain kerran elämässään. Että on ollut niin kuin aikaa tosissaan miettiä kaikkia elämän tärkeitä asioita. Tavallaan se, että et huomata se, että ihan hyvin pystyy sellaisissakin oloissa elämään ja ei olekaan ihan välttämättä niin riippuvainen kaikista tällaisista kodinkoneista ja sun muista asioista, puhelimesta ja näistä muista hienosta tekniikasta. Että se oli varmaan se suurin anti, mikä siinä oli. Tämmöinen ihan niin kuin normaali arvojärjestys meni ehkä pitkälti uusiksi. Ja
ja tällaisia nimenomaan itsestäänselvyyksiä, kun ei ollutkaan itsestäänselvyyksiä, niin niitä rupesi arvostaa ihan eri tavalla. Mulla ainakin henkilökohtaisesti varmaan suunnattomasti vaikuttanut siihen niin kuin ajatukseen, että mitä sitä tuolta normaali omalta elämältään haluaa ja mihin suuntaan sitä siinä haluaisi pyrkiä. Että kyllä tässä on niin paljon kuitenkin ollut aikaa miettiä sitäkin puolta, että mitä tuolla normaali elämässä, miten siellä elelee ja niin poispäin. Niin antanut paljon uusia näkökulmia tähänkin asiaan. Terve! Juu, kyllä mulla ainakin semmonen henkilökohtainen paras kokemus, samalla ehkä huimin tän reissun kokemus oli se, kun mentiin siitä, sillä köysiraalla sitä jyrävä yli. Paras fiilis tän reissun aikana on oikeastaan ollut se, kun lopullinen nelikko valittiin. Mulla on ollut niin luja usko ja luottamus näihin kavereihin, että kun Turon sijasta minut viimeiseen nelikkoon otettiin, niin mä tiesin, että pitkälle mennään. Kyllä mulla on ollut oikeastaan kaikkien paras. Paras homma sitä eilisestä kisasta, just se koskenlasku, että siinä oli vähän semmoista ylimääräistä potkua ja latautumista. No mun tämmönen huippuhetki ajoittuu huomattavasti paljon aikaisemmin kuin nämä edelliset, eli ensimmäiselle seitäkäräjille, ja se tunne lähti nousemaan siinä vaiheessa, kun Janina sanoi, että Mikko. Ja me oltiin siinä Tompan kanssa, ja sit siinä oli Kati, ja mä näin, että Markku istuu siinä penkillä vielä, ja mä salaa kuiskasin sieltä Tompalle, että Markku. Ja tota niin, varmaan ilman tätäkin Tomppa olisi tajunnut, mistä on kyse. Siitä hetkestä mä tiesin, että A, mulla tulee olemaan hauskaa sen aikaa, mitä mä täällä on, ja sitten B, että pitkälle mennään. Ja oikeastaan tota niin, siitä lähtien kaikki on mennyt niin kuin mä ajattelin. Se oli ensimmäinen avainkisa, kun soudettiin niille kirkkoveneillä siellä Aalokossa. Ja siinä vaiheessa, kun mä huomasin, että tää nuortti alkaakin jäämään, ja meillä kaikki veti yhteen hiileen ja yhtä aikaa ja kaikki meni niin kuin loistavasti. Silloin tuntui, että mikään ei voi pysäyttää tätä. Että. No mulle tulee ensimmäisenä mieleen kyllä niin Turo, että voimakas persoona ja tuntui, että hän oli sinut itsensä kanssa. Ja alkuun mitä mä ajattelin, niin sieltä paljastukin kropan takaa ihan toisenlainen mies. Ja mä koin hetkit, että me ollaan aika lähellä toisemme, mutta sitten taas Turo meni niin kuin ohi sinne kauemmaksi. Mutta ehdoton positiivinen kokemus sillä ja tavallaan niin kuin tämän kilpailuaikana yllättävä persoona. Kyllä mulla tuli Heli ainakin hirveän läheiseksi, että ehkä sitten me ollaan niin kuin aika samanlaisessa elämäntilanteessa ja muutenkin. Että se oli aika haikeeta sitten, kun Heli lähti. Joka kerta seitäkäräjällä, kun jonkun joutui pudottamaan, se tuntui, että hyvä ystävä joutuu pudottamaan. Että ei siinä oikein kertaakaan tullut semmoista fiilistä sen jälkeen, että jes, että nyt jonkun niin kuin oikein arkkivihollisen joutui puottamaan, vaan että joka kerta se oli semmoinen hyvä ystävä, mikä sieltä lähti. Että. No Anna kyllä muistaa sitten kanssa omista temppauksista. Se jäi niin kuin Jekku. Juu, Jekkunne ja kaikki ne. Sitten tässä oli, no Heli piti meille kuria. Turolle aika ajan, jopa sillä äänellä, että se säkytti kaikki meidät muutkin siihen. Otti aina asiat järjestykseen. Ne seitäkäräjät, missä Kati lähti, niin se oli semmoinen niin kuin kaikista haikea jotenkin. Et siinä mä myönnän suoraan, että siinä joutui vähän nieleskelemaan, vaikka Heli ehkä ihmisenä tuli läheisemmäksi. Mutta jotenkin se oli semmoinen kauhean herkkä tilanne, kun Katilta niin kuin itku pääsi siinä. Niin se oli kyllä semmoinen niin kuin jotenkin. Niin kuin, ja varmaan niin kun mä katsoin Aleksia siinä, niin oli varmaan ihan sama, että oli vähän, että voi että. Jatka vaan! Aike! Hyvä! Niin kuin nuorten verrattuna, että siellä ei varmaan ollut, jos se homma oli yksien käsissä, mutta kyllähän se koko porukan juttu on, että jokainen joutuu antaa ja tulee vastaan ja ottaa vastaan. Ja saa kyllä myös se jotain. Kyllä se niin kuin meidän porukassa on toiminut niin kuin ihan alusta lähtien, että kyllä jokainen on hypännyt jokaisen pillin mukaan tavallaan, siitä se niin kuin on se homma lähtenyt. Että jos miettii tätä jokaisen yksilön näkökulmasta, kuka tähän joukkueen se on kuulunut, niin jos he rehellisiä on itselleen tai muille, niin ei voi väittää, että jäi huonoja muistoja päällimmäisenä mieleen. Se on ihan, mä oon ihan varma siitä. Hei, no niin, ympäri! Nyt mä niinku tajun senkin, että kyllä niinku nämä ihmiset tässä ja sitten ne, jotka aikaisemmin hävisi, niin kyllä ne tulee olemaan niinku osa mun elämää ja varmasti palaa vielä niinku kavereiden kyllästymiseen asti siihen, että silloin kun me Orjaksessa tehtiin sitä ja tätä. Kyllä ne niinku jää sinne jonnekin ja varmaan niinku antaa paljon myös tulevaisuudessa. Pieni murahdus, keepänä lie, että Orjas lopulta voiton vie. Terve!
Terve, Orjas. Terve. Tulkaapa istumaan tänne laavulle. Aurinko paistaa kauniisti ja nyt on tämmönen jäähyväisten aika Orjakselle. Voi, nyt ei mitään pyyhkiä kyyneliä. Ja... Joo, eli sellainen tilanne, että Orjas lakkaa olemasta. Eli te olette ex-Orjas tästä lähtien. Ja kappalekin taisi tulla nyt viimeistä kertaa. Ja meidän pitäisi muutamat rituaalit tässä tehdä. Aloitetaan ensimmäisenä siitä, että Tomppa, sinä et ole enää kapteeni, joten mä voisin ottaa sen sun kapteenin kapulan. Onks vaikea luopua? Mikäs fiilis, kun pitää luopua tästä? No eihän siinä, olihan sitä mukava heilutella tuolla. Niin, pistetään se tänne mun viereen. Ja sitten seuraavana voitais toi Orjaksen lippu ottaa pois, eli lasketaan se alas. Voisin ottaa se tänne mun syliin. Ja seuraava rituaali on sellainen, että te olette nyt ihan liian samanvärisiä tänne loppujuttuihin. Ei nyt ihan. Kyllä vähän pikkasen häikäisee toi keltainen väri mua nyt silmiin, että me aloitettais ton liivin ottamisesta pois. Eli siitä vaan avatkaas ja mä keräilen sen itselläni. Onks vaikea luopua? Hyvä Markku. Hengellinenhän se oli kuulemma, että voittajan vehke. Niin. Teknisesti ei, mutta... Niin. Aivan. Eli nyt alkaa suuren seikkailun yksilökisa. Enää ei puhuta Orjaksesta, vaan me puhutaan ihan teidän henkilönimistä. Täällä on loppukäminöissä mukana Tomppa, Jaana, Aleksi ja Markku. Ja Markku heti ensimmäisenä. Minkä takia sä voitat suuren seikkailun? No on pakottavaa tarve vaan päästä voittamaan. Nyt ei ole isoja urheilukisoja ollutkaan pitkin aikaan. Ja tää nyt on yksi kisa, ja tää olisi ollut kovin mukava voittaa. Mitä sä haluaisit sillä 30 000 eurolla tehdä? Koko pesuven vienti Alaskan maalle ja emännällähän olisi 19 päivä sitten synttäripäivät. Että siitä haluaisi viskata sen vaikka sille. Eli synttärilahja. Joo. Omalle vaivolle. Siis tämähän on ihan loistava idea. Aleksi, minkä takia sinä voitat suuren seikkailun? No mä yritän aina loppuun asti, niin mä toivon, että nyt toi sonneekin riittävän paljon mukana sitten. Mitä sä tekisit sillä 30 000 eurolla? No, se on rakenteelle mitättömän pieni summa, mutta yliluutantille hillittömän suuri kuukausipalkka, mutta mä en suunnittele sen käyttöä ennen kuin se on varma, että se on mun taskussa. Niin, no mut onhan sulla jotain haaveita? On toki, mutta ei niitä sillä täytetä. Aha, okei. Okay. Jaana, miksi juuri sinä voitat suuren seikkailun? Rehellisyyden nimissä on sanottava, että minä voitan suuren seikkailun siksi, että mulla on mielettömän hyvä tuuri takana ja toisaalta älytön voittamisen tahto. Et en mä nyt ihan niin kuin vain ja ainoastaan taidolla ja fysiikalla näitä jätkiä pese. Ja mitä sä tekisit sillä 30 000 eurolla? No jo kisan aikana on ollut, että aina edetään vaihe vaiheelta ja niin myös mahdollisen palkkiosumman kanssa. Eli ensiksi tulee joka aamu sitä mielettömän hyvää appelsiinituoremehua. Sitten tulee takapihalle terassi ja sitten lähdetään tyttäreni pikkuseikkailijan kanssa Vietnamin pusikkoon. Okei, se kuulostaa ihan hyvältä. Tomppa, miksi sinä voitat suuren seikkailun? No johan, mä oon täällä tän 4 viikkoa rymynyt menemään ja... Ei oikein malttaisi jättää puolitiehen tätä hommaa, että loppuun asti pitää viedä. Mitä sä Tomppa tekisit sillä 30 000 eurolla? No, koppaan tyttöystävän toiseen kainaloon ja koiran toiseen kainaloon ja lähden jonnekin matkustelemaan. Niin, onko paikka jo tiedossa? Eipä ole käytännössä väliä, että johonkin ilmansuuntaan. Tässä sitten muutaman päivän aikana ratkeaa, että kuka on suuri seikkailija 2002 ja 30 000 euroa taskussa. Suuri seikkailu jatkuu huomenna yksi yli laidan pudotuskisalla. 3 kilpailijalle on luvassa paikka finaaliin ja 1 on jätettävä suuri seikkailu. Posio vaikenee, mutta vain huomiseen.